tällä kertaa NHL:n parissa. Säkin se puhut. Minkä jengin sä otat? Enpä tiedä vielä. No niin, aloitetaan. Joo. Vaan kotiin. Okay. Saat vieras tällä kertaa. Aloitetaan liigasta. Okay. Mä oon Blues. Mä oon randomilla kärpät. Ok. Aloitetaan. Aloitetaan. No niin. Niin, no Iiro Tarkki on Kärpillä maalissa. It's a wonderful night for hockey. From far above center ice with Eddie Olczyk, I'm Mike Emrick. Ray Ferraro is ice side. We'll hear from him. Häviää We aloituksen. have just begun. Ota tulee heti. Eddie Olczyk and Ray Ferraro. I'm Mike Emrick. Hei. Look at this chance. Se Referee loses se ei ole mahdollista. Hada. Se Iiro Tarkkilta. Blues get the draw. Looks ahead to start something. Drives to the net. Oh, big lead out here. Shoots one. Miten sä sais pelata, kun mä menen tonne ylös, niin mä en mene. Picks up that pass. What's next? Ryppien And vastahyökkäys. they've got a 3-on-2 here. Syöttää oppositio Lappeenranta ampuu, mutta ei mene. Hammers it. Lämmään Awful tulee warning. Spangilta. Niilo. Pieni. Häiriö. Pieniä And he is teknisiä right. häiriöitä. He's not known for that type of play. Back in his defensive end again. Maalivaara. Syöttää Somervuorelle. Somervuorelle saa kiekon aivan loistavaa. Syöttää ja maali! Kuka on tehnyt? Korhonen pistää! Sisään. Korhonen! Get to the front of the net, open up in one time. Kyllä, sillä Korhonen pistää maalin. Hienosta Somervuoren syötöstä tyhjiin pistää Korhonen. Ville Korhonen. Tämän pelin Maxwell voittaa aloituksen. Aaltonen riistää aivan loistavasti kiekon. Mutta ei saa sitä Pirneet. Ei saa Pirneet, vaan mene! Mutta Donskoi. Accidentally blocked. Goalies will take that one. Paitsi on. And that one goes way. Kyllä, se on paitsi jo. Mutta jos Ja on kiekko. sinun päästä, eikö minun päästä aloitetaan. Miten niin? Eikö ole sun päästä? Off the face-off, he Giljotti. ties his man up, and so the puck goes Tulee in his aivan teeth. loistavasti He knocks it away. sieltä Mutta ylhäällä. alusta ei virma. Ja sieltä vetää! Onko se kuka? Kähkönen. Kuka tekee maalin? Kyllä, se on Jussi Makkonen. Sanoit eka, että Kähkönen. Kun ei sitä oikein näkynyt siinä, kuka se oli tehnyt. Pelattu 11:26. Mukava 2-0. Kyllä, Jussi johtaa. Hei, nyt vaan lauko! Sali ei aivan pääse tuohon kiekkoon kiinni. Mainimaan Liiviin. Good move to step by. Look at this. Vetää! Siinä on riparit Sailialla. And he made it tough. Ei, mutta ei kukaan pääse ripareille. Sitten 2-1. 2 on 1. Magana, he's up. Ei aivan mene siitä sisään. Hieno torjunta Ekstrandilta. Täällä ja Doesn't have to move too much. pääsee yli viivan. Syöttää. Near the line, can he keep it going? Giljotti muuvaa vetää ja siinä on ripareiden paikka. Mutta ei tee siitä Giljotti. Otella ei lähde heti laukomaan! He missed the net. Nyt tuli ihan. Mahtii tolla. Heads along the boards.
Makkonen, Jussi Makkonen vetää aivan loistavan vetön. Tässä on pelin ensimmäinen jähy ja sen saa Blues estämisestä. Kyllä. Jos on Kasper yli voi maali. Tehdä maali. Tulee heti sen teistämään. What a scoring opportunity. He had 6 foot at net to look at. He missed every bit of it. Nyt Blues koittaa purrata, mutta ei lähde. Siitä Enström ottaa hienon verran. Ja ei mene aivan. Menee yli ja Blues purkaa hienosti. Bluesilla siinä paikka pitää ja Roopa ei tee aivan maalia. Siinä oli hieno Riparin paikka, mutta ei silti. Nyt on siinä Kärppien paikka, mutta ei Kärppät tee maalia. Se on mahtavaa. Hienosti. Lakselle. Pistää taaksepäin. Siellä on yksi hyökkäys Kärppin aikaa. Lähtää Kärppin. Se on Päitsio. Ja siinä on kukaan aloituksessa. Hävii Roopa. Ja sieltä pistää sisään. Kärpät kaventaa ja kukaan maalin tekijänä. Hyvän. Humlo.